Terve! Terve! Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa synttäripäivän odotuksen vlogin. Päivä numero 2. Synttärit vaan lähestyy, kyllä. Soitanko kaverille nytten vai? No mä vlogaan! No vlogaa ensin ja soitetaan sitten tuolla lähempänä. Eikö sä johon tajun siinä, kun mä sanoisin tervehtyksen? Tajusin. Kun mä tiedän, että sä blokaat, kun mä niinku ajattelin, että voisin soittaa sen nyt tässä etukäteen. En mennä ensin keskustaan ja sitten. Okei, sitten. Niin joo. Lumi on aika hyvin sulanut. Mitä mä luin tänään Facebookin jotain koronaan liittyviä. Joku ihminen oli kommentoinut sinne, että tänä vuonna järjestetään varmaankin yleisön tapahtumia. En mä mene siitä, kun se on liukas. Ja mä luulen, että tänä vuonna on karjuteltu! En tiedä, miksi mä olen niin innoissani! Täällä on aika lämmin. Jep, tarvitsee niistä jo ilman takkia. Joo, ai, että synttärit on aivan oven takana. Tänä on tiistai. Että joo. Mitä mieltä sä olis, jos tänä vuonna järjestettäis yleisötapahtumia? No, on se kiva. Jep. Ihmiset ainakin toivoo sitä, et pääsis jonne. Niin. Kattomaan. Mitä jos korona päättyykin jo kesäksi? No sitten päättyy. Ajattelin, jos se päättyy kesäksi ja mua ei ole vielä siihen mennessä rokotettu, niin periaatteessa mun ei tarvitse ottaa rokotusta. Niin. Mika Salminen on sanonut, että se ehkä päättyisi jo toukokuun puolessa välissä. Niin. Siinä voi käydä niin, että mun ei ole pakko ottaa rokotusta. Niin. Ei, ja sitten munkaan pakko. Periaatteessa ottaa toista rokotetta. Periaatteessa, jos se menee niin hyvin, mutta jos tulee joku pakottava juttu, että täytyy ottaa, niin sit otetaan. Mä kuulin huonon uutisen tästä ensimmäisestä annoksesta. Jaa. Ensimmäisestä annoksesta ei ole normaali arkeen paluu. Jaa. Vaan sit se oli se toinen annos. Niin. Vois tehdä sunkaan päivä näin päivässä aikaa. Mun tarvii kommentella sun taskulamppu pelleen. Niin, no se on koko ajan yrittänyt sanoa, että kun valu saa, niin minkäläinen virkistyy paremmin. Tuo aika pilata ja lanittaa. Rauhoitu. Vain menetty rauhoitu. Tuolla tulee joku, mut ei saa tulla. Traktori käytys tonne pellolle. Ei, joo! Soi ajan! Mä olen sitä ihmetellyt, että miksi mun synttärit ovat 27. päivä. Ei silloin 29. päivä, kun mun nimipäivä on silloin. Vietetään nimipäiviä sen jälkeen taas. Niin. Koska nimipäivä on saman päivän kuin syntymäpäivä, niin se voisi olla, että tulisi vähemmän juhlapäiviä. Niin. Ajattelin, jos sulla olisi nimipäivä jouluaattona. Nimi! Synttärit olisi jouluaattona. Niin. Joulu olisi jouluaattona. Niin, sä et sais kuvan kerrallaan. Niin.
Joku voi olla niin ilkeä, että silloin jouluaattona synttärit. Mun kaverilla on jouluaatto. Nimi jouluaatto. Niin. Ai että. Eipä mene kauan kun maalisko on ohi ja ei mun synttäreiden jälkeen on ohi. Mut ei ihan mut. Mut joo. Se on moro. Moro.